Se toi Vilkeli on. Vi kan ju bara klippa sen lite. Kan du sitta där filtret är där? Där framme Ja. Ja, ska jag sitta där framför? Ja. Ska jag sätta mig nu? Ja. Men eikö se istuu nyt vai? Niin, pystyykö se tossa istumissaan tossa viistyssä, jos jalat saa niinku tänne? Niin. Katsopa me näytän. Pystytkö se tässä? Saat siihen piettyä jalat siinä. Orkar du hålla upp fötterna? Tossa piettyy kiinni, tässä, näin. Ei jalka, ei. Käsi. Händerna! Du kan hålla i den med händerna om det behövs. Joo. Niin, tai nyt teet tästä polvesta. No No niin, sit syömäätte molemmat. Ja nyt se on ihan rauhallinen. Katsos kun minä löydän tämmöset niin se on nyt rimponut tää rensselit täältä ihan. no niin. Noniin. Lähetään tulee. Mene. Tämähän se on, mistä se ääni kuuluu. Tää rempi. Tuleeko ne tänne? Ne tulee tuolta. Otat sen nyt videolle. Joo. Joo, tulee tosta nyt. Ne pelkää varmaan, uskotko? No niin, tähti. Kato kun se on ollut liikkeessä, nyt se vähän niinku haluaa. Niin. No ei tää vähän pitämälle tohon. Joo. Sano sille, huuda tälle. Ja åker den längre sväng?